hyvää iltapäivää kaikille. Minä olen Anu Hätinen ja tulen tuolta Keski-Suomesta Jyväskylästä Keski-Suomen yhteisöjen tuelta, jossa toimin muutoskoordinaattorina Keski-Suomen vaikuttavat järjestöt -hankkeessa, joka on yksi tämmöinen järjestö 2.0-hanke, kokonaisuuden hanke. Tervehdys kaikille. Olen Helena Haaja, Päijät-Hämeen sosiaali- ja terveysturvayhdistys ja yhteinen Päijät-Häme-hanke sieltä 2.0-hankkeesta. Joo, me kerrotaan teille tänään vähän järjestöystävällisen kunnan ominaispiirteistä ja siitä, miten järjestöyhteistyötä voidaan laadukkaasti parantaa kunnissa. Sini Sallinen Kuntaliitosta on ennustanut, että järjestöjen rooli tulee vahvistumaan edelleen tulevaisuuden kunnassa erilaisten yhteiskunnallisten muutosilmiöiden myötä, muun muassa syrjäytymisen, uusien arvojen muutosten, eri kuntalaisryhmien turvallisuuden tarpeiden ja myös uusien demokratiamuotojen myötä. Me tarvitaan siis uudenlaisia tapoja osallistua ja vaikuttaa. Ja on tärkeää luoda semmoista toimintakulttuuria, jossa kumppanuus ja aito osallistuminen on vahvasti läsnä. Tähän laitetaan teille näkyväksi, että minkälaisia 2.0-hankkeita on Suomen maassa. Että sitten mistä kunnasta olettekin, niin tiedätte, että siellä sitten maakunnallisia hankkeita on ja voitte kontaktoida niitä, jos ette ole vielä tehnyt siellä yhteistyötä. Eli nämä hankkeethan STM:n kautta tulee ja STEA näitä koordinoi. Ja sitten meillä on vielä SOSTEn kautta maakunnallisten hankkeiden yhteistyökoordinointia. Eli olemme tietoisia siitä, mitä toisissa maakunnissa tehdään. Yhteisenä punaisena lankanahan tässä menee se, että yhdistysyhteistyötä saadaan niin kuin näkyväksi yhdistyksiä siellä kunnissa. Ja nyt valmistelu jo tuppasi tuossa kaatumaan, mutta siihen valmisteluun liittyen kanssa. Mutta edelleen hankkeet tietenkin jatkavat, tiivistävät kuntayhteistyötä ja sitten yhteistyötä siellä alueella, jos siellä nyt sitten on jo soten puolelta tehty asioita eteenpäin. Noita en suinkaan käy, noita kaikkia hankkeita, mutta ne löydätte sieltä omalta alueeltanne. Tässä kohtaa sanon, että mä puhun aika paljon pelkästään yhdistyksistä ja Anu puhuu järjestöistä, mutta ihan samalla kentällä ollaan. Mä teen paljon ihan paikallisyhdistysten kanssa yhteistyötä ja heille paremmin uppoaa tämä yhdistyssana kuin sitten taas laajempi järjestönäkökulma. Yhdistyskentästä yleensä. Eli Suomessa on reilu 100 000 rekisteröityä yhdistystä, eli patentti- ja rekisterihallituksen tilaston mukaan. Ja näin ollen niin kuin voidaan ajatella, että aika moneen yhdistykseen tekin mahdollisesti kuulutte aktiivisina ihmisinä. Ja yhdistyksethän täydentää näitä julkisia palveluja, osin myös tuottaa sitten palvelutoimintaa. Ja tärkeintä on siellä sitten se osallisuus, pääsee helposti osallistumaan mukaan, yhteisöllinen toiminta. Ja yhdistyksethän koetaan hyvin matalan kynnyksen toimijoiksi, että sinne on helpompi lähteä mukaan joskus, jos on semmoinen elämäntilanne, kuin julkiseen toimintaan. Ja hyvinvoinnin näkökulmasta, että me ajatellaan laajasti, että ei pelkästään sosiaali- ja terveysjärjestöt, yhdistykset ole niitä, jotka sitä hyvinvointia on siellä alueella tukemassa, vaan hyvin tärkeää työtä tekee sitten liikuntaseurat, kyläyhdistykset ja esimerkiksi kulttuuriyhdistykset. No, meidän järjestö 2.0-hankkeiden yksi merkittävä kohderyhmä on sote-järjestöt. Ja kunnissa on tärkeää jatkossakin tehdä sote-järjestöjen kanssa yhteistyötä ja huomioida heidät HYTEn yhteistyökumppaneina. Suomessa on noin 10 000 rekisteröitynyttä sote-yhdistystä ja näissä toimii noin 500 000 vapaaehtoista vuodessa. Ja toiminta on lähes pääsääntöisesti avointa myös muille kuin heidän jäsenilleen. Tämä kuvio kuvaa sote-järjestöjen erityisyyttä niiden roolien kautta. Monen sote-järjestön ainutlaatuinen osaaminen muodostuu
palvelutuotannon, vapaaehtoistoiminnan, vertaisuuden, kokemusasiantuntijuuden ja järjestölähtöisen auttamistoiminnan yhdistelmästä, mistä kertyy sitten semmoista tietoa myös, mitä muilla toimijoilla ei ole. Suurin osa niin kuin sote-järjestöjen toiminnasta on tuota yleishyödyllistä toimintaa. Esimerkiksi Keski-Suomessa on 4700 rekisteröitynyttä yhdistystä suurin piirtein, ja näistä vain 450 on sote-järjestöjä, vain 60 on sitten palvelutoimintaa, mutta pohjimmiltaan sekin on sitä kansalaisjärjestötoimintaa. Mulla on tässä esimerkki toimintojen yhdistämisestä Keski-Suomen ensi- ja turvakodilta, jolloin ehkä hieman paremmin hahmottuu se, että miten nämä kaikki limittyvät ja lomittuvat toisiinsa. Otetaan tämmöinen ensikodin asiakas, esimerkiksi nuori äiti vauvansa kanssa. Ja silloin kun hän on asiakkaana täällä ensikodilla, niin hän osallistuu ohjaajien tekemään ammatilliseen ohjaukseen ja sen lisäksi myös sitten erilaiseen vapaaehtoisten toteuttamaan toimintaan, johon yhdistys tarjoaa tilat. Ja nämä vapaaehtoistehtävät on muotoiltu hyvin ja yhdistys tarjoaa myös vapaaehtoisille perehdytystä ja tukea. Vapaaehtoisina on ollut esimerkiksi pullanleipoja, kampaajia tai sitten vaikka ihan lasten kanssa leikkiöitä. No sitten tämän asiakkuuden lopussa niin samainen äiti voi toimia kokemusasiantuntijana sitten uudelle ensikodin asiakkaalle. Ja sitten kun hänen asiakkuutensa on päättynyt, niin hän voi sitten toimia vapaaehtoisena täällä ensikodissa ja vertaisena esimerkiksi iltakahvilassa. Sitten meillä alkaa tämä osallistava osuus, eli nythän on vähän niin kuin taukojumpan aika. Meillä tulee kysymyksiä tähän yksitellen ja sitten kun vastaus on mielestänne teidän kunnan osalta, missä toimitte tai asutte, niin on kyllä, niin silloin käsi nousee ylös. Eli ensimmäinen kysymys, kuinka järjestöystävällinen kuntanne on? Onko kunnassa nimetty yhdyshenkilöä, eli kunnalla olevaa ihmistä? No niin, hyvin monta, muutamassa kunnassa tai kaupungissa ei vielä ole. Ai niin, tämä oli oletus, se oli niin kuin puolikättä. Joo, hyvä. Mutta ihan hyvältä näyttää. Kohta näitä täsmennään vielä, mennään vaan seuraavaan. Mä voin vielä sanoa tuohon, että voihan olla, että teidän kaupungissa tai kunnassa on, mutta sitä ei ole vaan selkeästi nimetty eikä sitä tietoa missään saatavilla. Et sekin on tosi tärkeää, että se on sit siellä kunnan sivulla helposti löydettävissä, että tämä on meidän niin kun, ihminen, joka tekee sitä järjestöyhteistyötä siellä meidän kunnassa. Kutsuuko kunta yhdistykset vähintään 2 kertaa vuodessa kokoontumiseen? Nyt nousee selkeästi vähemmän käsiä kuin äsken, mutta ilahduttavan monessa paikassa kuitenkin kutsuu 2 kertaa vuodessa ja totakin täsmennetään vielä sitten kohta. Tarjoaako kunta yhdistysten käyttöön maksuttomia tiloja? No niin, nyt nousee jo taas aika mukavasti käsiä ylös ja muutamaa epäröintiä. Hyvä, kiitos. Avustaako kunta monipuolisesti ja tasavertaisesti sosiaali- ja terveysjärjestöjä, liikuntaseuroja, nuoriso- ja kulttuuriyhdistyksiä? No nyt voisi sanoa, että melkein kaikki kädet on kyllä ylhäällä tässä kohtaa. Löytyykö kunnan nettisivuilta ajankohtaista tietoa yhdistysten toiminnasta ja tapahtumista? Nyt on hieman vähemmän kuin äsken käsiä ylhäällä, mutta ihan ilahduttavasti kuitenkin. Voivatko yhdistykset ja asukkaat antaa palautetta kunnan palveluista eri tavoilla? Hyvin nousee käsiä, oikein laajasti on käytössä.
Ovatko yhdistykset ja asukkaat mukana kunnan strategian ja hyvinvointikertomuksen laatimisessa? Hieman vähemmän käsiä kuin edellisessä kysymyksessä, mutta kuitenkin ihan ilahduttavasti. Tämän on poimittu tuolta Pohjois-Pohjanmaan järjestöystävällisestä kunnasta. Näitä aina vähän eri paikkaan ollaan muokattu eri lailla. Ja näitä vähän nyt sitten tarkemmin, miksi me tämmöisiä asioita kyseltiin. Eli on nähty tosi tärkeäksi, että on yhteyshenkilö siellä kunnassa. On selkeästi nimetty jonkun työnkuvaan se asia, ja se tieto on jaettu, niin kuin Anu tuossa sanoikin, että se on siis yhdistyksille myös näkyvänä, että se on siellä nettisivuissa, ja sitten se on tiedotettu yhdistyksille, että tiedetään, kuka se henkilö on. Eikä niin, että kun kysytään kunnasta, niin voi meillä olla, mutta ei tiedetä. Että kaikilla on se tietoisuus. No sen lisäksi, että kunnassa tai kaupungissa on se yhteyshenkilö, niin jossain voi olla tarpeellista myös, että yhdistyksille on se yhteyshenkilö. Eli niin, että sit kunta taas voi helpommin tiedottaa yhdistyksille päin niistä asioista. Tuolla meillä lopussa tulee näitä linkkejä ja muuta, niin siellä sitten saatte linkin, mistä löytyy yhdistysagenttien oppaaseen. Pääsee sitä sitten tutkimaan. Eli eri maakunnissa on jo testailtu tämmöisiä, että yhdistyksistä on valittu agentteja. No sitten seuraavana meillä on tässä nämä säännölliset kokoontumiset, ja nämä on koettu tosi tärkeäksi, että vähintään 2 kertaa vuodessa, että tulee semmoinen selkeä rakenne siihen, että ne voi olla ihan millä nimillä tahansa, olkoon ne sitten yhdistysiltoja, kumppanuusiltoja, tai minkälaisia voi olla eri menetelmillä sitten toteutettuja myös. Mutta tärkeintä on tässäkin tämä avoin viestintä, että kutsutaan sinne kaikki yhdistykset. Kaikki on tietoisia siitä, että tämmöisiä toteutetaan, ja tietoisia siitä, mikä niiden tavoite on, mitä varten niitä tehdään. Tähdätään semmoiseen yhteiseen vuoropuheluun, ja sitten kun ollaan pidemmin jo sitä toteutettu, niin mahdollisuus päästä ihan dialogiseen keskusteluun niissä tilaisuuksissa. Kokoontumistilat. Tärkeintä on, että ne on terveet tilat, eli niihin voi kaikki sitten tulla. Ei tule niinku ongelmia sen suhteen, tietysti myös sitten esteettömyys ja muu asia tässä huomioiden. Mutta ne olisi myös maksuttomia, että yhdistykset pystyvät niitä hyödyntämään ja sitten toteuttamaan siellä sitä toimintaa ja näin aktivoimaan tietenkin sitten kuntalaisia ja asukkaita. Että ne on monikäyttöisiä, että ne muokkautuu monenlaiseen. Kokoontumistiloja tarvitaan myös siihen, että yhdistykset keskenään voi kehittää toimintaa ja nähdä, että mitä he voisivat toteuttaa yhdessä. Ei pelkästään siihen, että heillä on niin kuin yhden yhdistyksen tai järjestön toimintaa kuntalaisille. Monenlaista tarvetta noilla kokoontumistiloilla. Yhdistysavustukset. Monessa paikassa on juuri tässä kohtaa, niin kuin edellisessä esityksessäkin, että on pohdinnassa, että mitä tehdään tänä päivänä yhdistysavustuksilla, että minkälainen sapluuna siinä on. Mutta tärkeää on, että se on sitä tasapuolista, se on yhdenvertaista ja se on avointa se toiminta, että kaikki tietää, että mihin saa rahaa ja millä edellytyksillä. Ja sitten tämä yhdistysten näkyvyys kunnan viestinnässä. Että nythän me eletään semmoista aikaa, että pitää hyvin monikanavaisesti viestiä, että ei riitä, että laitetaan se sinne someen tai blogiin, että osa kuntalaisista, kaupunkilaisista ei ole vielä niissä viestimissä. Että täytyy sitten olla lippulappuilmoitusta ja muunlaista viestintää. Mutta että se on kattavaa se viestintä, että se tavoittaa kaikenlaiset ihmiset tässä hetkessä. Ja sitten viimeisempänä täällä mahdollisuus osallistua strategian ja hyvinvointikertomuksen ja suunnitelman työstämiseen ja muuten palveluiden suunnitteluun ja toteutukseen ja arviointiin. Eli huomioidaan yhdistykset myös tässä ja ymmärretään, että minkälainen yhdyspinta heillä on niin kuin kokemusasiantuntijuuteen ja siihen tietotaitoon. Noi oli varmaan tuosta. Ja tuohon edelliseen voisin vielä sanoa sen verran, että kannustakaa rohkeasti niitä teidän järjestöjä tai yhdistyksiä niin kuin kuvaamaan sitä toimintaansa selkeästi, koska silloin se helpottaa myös sitä
yhteistyön tekemistä ja sitten viestimistä sinne kuntaan päin. Tämä kuvio on meidän viime vuonna teettämästä Keski-Suomen järjestökartoituksesta, ja se kuvaa järjestöjen erilaisia rooleja kunnan ja sitten myös maakunnan kumppanina HYTE-työssä ja sitten myös ennaltaehkäisevässä työssä. Ja järjestöt on merkittäviä kehittämiskumppaneita, että heidät kannattaa ottaa mukaan, mikä tuli tuossa jo aikaisemmallakin dialla, niin palveluiden ja sitten myös esimerkiksi ympäristön kehittämiseen. Ja järjestöt rakentaa luottamusta tarjoamalla näitä porukkaan kuulumisen paikkoja ja vahvistaa aktiivisuutta muun muassa vapaaehtoistoiminnan kautta. Järjestöt siis vauhdittaa monella tapaa tämmöistä hyvän kierrettä ja toimii elinvoiman moottorina. Kuntaliiton tutkimus- ja kehittämisjohtaja Jenni Airaksinen on todennut osuvasti, että yhteisöissä piilee kuntakenttämme hyödyntämätön voimavara. Ja olen siitä samaa mieltä ja kuljetan sitä monessa diasarjassa mukana. No, tulevaisuuden kunnissa tarvitaan yhdistysten ja järjestöjen niin kuin rahallisen avustamisen ja tilojen lisäksi myös tämmöistä pitkäjänteisempää ja systemaattisempaa yhteistyötä ja kumppanuutta. Se aito kumppanuus edellyttää erityisesti sitä yhteistyön koordinointia, ja näkisin, että se istuu hyvin tähän kunnan kumppani- ja kehittäjän rooliin. Järjestöystävällinen tai järjestöpositiivinen, niin kuin me Keski-Suomessa sitä kutsutaan, niin kunta ymmärtää sen yhteistyömahdollisuuden järjestöjen ja yhdistysten kanssa ja mahdollistaa sitä vaikuttavaa yhteistä HYTE-työtä ja muutenkin monella tapaa järjestöjen toimintaa. Ja aidossa kumppanuudessa on tärkeää se, että jos luodaan tämmöisiä elinvoimasopimuksia tai yhdistysohjelmia, niin otetaan siihen järjestöt mukaan niiden luontiin. Ja järjestöltä nouseekin paljon sitä palautetta tuolla kentällä, että heillä olisi hyvä olla sitä tietoa, että miten he voivat tulla mukaan siihen yhteiseen kehittämiseen ja yhteistyön luomiseen kunnan kanssa. Eli semmoinen avoin tiedottaminen on kyllä myös kaiken A ja O. Ja kulkeminen tästä tukemisesta kohti aitoa kumppanuutta, sehän vaatii ihan oma prosessinsa, mutta siihen panostettu aika ja vaiva kyllä maksaa itseensä takaisin ja tuottaa varmasti lisäarvoa jokaiselle osapuolelle. Ja tämä kumppanuushan saa olla erilaista monenlaista, koska meillä on erilaisia toimijoita ja monenlaista erilaista toimintaa. Tämä kuva on tuosta maaseutupolitiikan sivuilta, ja olen tätä vuosia kuljettanut mukana, koska minusta tämä on jotenkin niin kuvaava just siihen, että ketä kaikkia kannattaa olla siinä kumppanuudessa mukana, että päästään niin kuin asioissa eteenpäin. Ja nyt jos meillä on keskiössä hyvinvointi ja terveyden edistäminen, niin silloinkin tämä sama vanha kuvio minusta toimii tosi hyvin. Jotta yhteistyö voi käynnistyä, niin sehän vaatii niin kuin sen yhteisen tarpeen ja sen motivaation siihen, että lähdetään liikkeelle. Ja sitten täytyy pystyä tutustumaan niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa niin kuin työstetään sitä asiaa, koska sillä on niin kuin suuri merkitys siihen, että pystyy luomaan sitä luottamusta, että päästään siihen sitoutumiseen, että yhdessä työstetty asia saadaan niin kuin eteenpäin. Eli se vaatii sitä, että pitää riittävän usein pitää sitä yhteyttä. Että ei voi olla, että kerran vuodessa me mietitään, että miten me tätä asiaa työstetään eteenpäin, vaan täytyy olla tiiviimpää se yhteydenpito. Ja yhteiset pelisäännöt on ne tärkeät asiat, jotka on syytä luoda hyvissä ajoin, jotta löytyy ne yhteiset tavoitteet sille asialle, mitä sitten työstetään. Näiden kautta on mahdollista päästä niin kuin tiiviimpään yhteistyöhön ja kohti sitä kumppanuutta ja dialogia, joka sitten niin kuin synnyttää ihan aidonlaista yhdessä tekemistä. Ja tässä kohtaa ajattelen, että kunta ja
järjestöt ja yhdistykset kuuluisi olla tasavertaisina kumppaneina siinä niin kuin luomassa sitä asiaa eteenpäin. Riittävää vuoropuhelua, niin silloin se niin kuin edistyy ja menee maaliin. Me ollaan koottu tähän tämmöisiä hyviä yhteistyön käytäntöjä eri maakunnista. Siinä on linkit kaikkiin, voitte niihin tutustua sitten enemmän niin kuin tämän jälkeen. Mutta Pohjois-Pohjanmaalla on luotu mallia järjestöyhdyshenkilön toimenkuvaan. Ja järjestöyhdyshenkilöhän tosiaan toimii sitten linkkinä kunnan ja yhdistysten välillä ja kehittää sitä kunnan ja yhdistysten välistä yhteistyötä. Meillä kans Keski-Suomessa on jonkun verran niitä järjestöyhdyshenkilöitä ja niitä on nyt suunniteltukin lisää eri kuntia. Muun muassa Petäjävedelle täytyy sanoa, niin tällä viikolla nimettiin järjestöyhdyshenkilö. Ja Muuramessa on lähdetty sillä lailla liikkeelle, että he innostuivat yhdistysillan niin kuin pohjalta keräämään sitten sähköisellä kyselyllä järjestöiltä näkemyksiä ja toiveita tämän järjestöyhdyshenkilön työn kuvaan. Ja näin he lähtevät viemään sitä sitten omassa kunnassaan eteenpäin. Eli tässä myös on hyvä ottaa sitten järjestöjä mukaan siihen työnkuvan luomiseen. No, kuten Helena tuossa jo sanoi, niin myös sitten yhdistyksissä voi olla tämmöisiä vapaaehtoisia järjestöagentteja tai yhdistysagentteja. Pirkanmaalla on luotu tämmöinen käsikirja siihen. Ja nämä yhdistysagentit sitten omalta osaltaan taas toimivat juuri näin niin kuin linkkinä sinne kuntaan päin ja vahvistavat sitä järjestöjen välistä verkostoitumista. No, se yhdistysilta on oiva tapa lähteä kehittämään sitä yhteistyötä, tutustua ja sitä vuoropuhelua käynnistämään. Yksi tapa myös on kehittää sitä yhteistyötä alueellisesti, niin kuin me ollaan Keski-Suomessa tehty tämmöisten alueellisten elinvoimapajojen avulla. Nämä elinvoimapajat kokoo useamman kunnan alueelta kuntia, heidän viranhaltijoita, päättäjiä, yhdistyksiä, seuroja, järjestöjä yhteisen teeman äärelle, suunnittelen sitä yhteistyötä, mutta sitten myös verkostoitumaan siellä omassa kunnassa ja sitten yli niiden kuntarajojen, niiden naapurikuntien kanssa. Ja tämä malli sopii myös yksittäisen kunnan eri toimialojen järjestöyhteistyön kehittämiseen. Sitten erilaiset tämmöiset listat voi niitä hyödyntämällä voi lähteä kehittämään sitä yhteistyötä. Mä laitan tuosta kohta jakoon tuon meidän järjestöpositiivinen kunta- ja hyvinvoinninvoittajatarkistuslista, mutta sitten Pohjois-Karjalassa on tehty tuohon kunnan talousarvion laadintaan tarkistuslistaa. Ja sitten me ollaan meidän järjestö 2.0-hankkeiden kanssa kerätty tuonne Innokylään vähän tietoa siitä, että miten järjestöjä voidaan osallistaa tähän hyvinvointikertomustyöhön. Sieltä löytyy esimerkiksi sähköisten kyselyiden mallia ja yteiltojen mallia. Ja sitten on tämmöinen toimeks.fi-verkkopalvelukokonaisuus, joka on perustettu helpottamaan yhdistysten, seurojen, järjestöjen, seurakunnan, eri yhteisöjen, kuntien, kaupunkien ja ei-kaupallisten niin kuin yritysten viestintää heidän omasta niin kuin toiminnastaan ja vapaaehtoistoiminnasta ja kehittämistoiminnasta. Ja tämä toimeks.fi muodostuu tästä valtakunnallisesta toimeks.fi-verkkopalvelukokonaisuudesta, jonka alla on sitten 8 tämmöistä alueellista rinnakkaisverkkopalvelua jo tällä hetkellä toiminnassa ja sitten 3 on vielä tulossa lisää, eli tämän vuoden puolella meillä on sitten 11 maakunnassa tämmöinen verkkopalvelu. Ja palveluntuottajina näissä on maakunnallisia järjestöjä. Ja kunta voi tosi hyvin hyödyntää näitä verkkopalveluja siinä, kun te viestitte sitten järjestöjen toiminnasta kuntalaisille. No niin. Samassa sopassa ollaan, niin meillä on tämä yhteistyöresepti nyt tähän sitten. Eli aimoannos asioiden auki puhumista tarvitaan, kourallinen kuuntelua, hyppysellinen hienotunteisuutta,
reilusti rehellisyyttä, sirotellen harkittuja sanoja, mausteeksi tarvitaan reilusti kyllä huumoria. Ja sitten nämä ainekset sekoitetaan hyvin tiiviiksi kokonaisuudeksi yhteisellä keskustelulla. Kypsytetään pitkään ja hartaasti ja jatkuvasti tarvitaan avointa ja arvostavaa keskustelua. Tämän olen tuolta Hämeen settlementiltä kopioinut joskus. Mutta tämän tyyppisesti päästään niin kuin asioissa eteenpäin, kun tätä reseptiä noudatetaan. Tosiasia on, että yhteistyötä ei voi tehdä yksin. Siihen tarvitaan toisia ihmisiä ja sitten se rakentaminen vaatii aikaa, mutta se kyllä kannattaa. Lisään vielä sen, että rohkeasti varastakaa ja parastakaa naapurilta niitä hyviä käytäntöjä ja malleja. Se on ihan sallittua. Kiitos teille. Minusta on tosi tärkeää, että tänne seminaariin olette ottanut yhdistys- ja järjestönäkökulmaa esiin. Kiitämme. Kiitos.